Nykypäivänä raskaana oleva törmää informaatiotulvaan ja välillä on hyvinkin vaikea arvioida, mikä tieto on laadukasta ja hyvää. Tähän ratkaisuna hyvinvoinnin nettineuvola Babyfit kokoaa asiantuntijoiden suositukset yhdeksi turvalliseksi paketiksi, josta löytyy tieto niin raskaana olevalle kuin pienen vauvan äidillekin. Palvelussa keskitytään äitien kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin, johon kuuluu ennen kaikkea ravitsemus ja liikunta. Palvelusta löytyykin yli 100 liikuntavideota, kätilön ohjaamaa synnytys- ja imetysvalmennusta, opastusta vauvanhoitoon, Marttojen vauvanruokaohjeita videoina, juoksukoulua, audiovaunulenkkejä ja paljon muuta. Koska Babyfit kehittyy ja monipuolistuu koko ajan, tieto on aina ajankohtaista ja jos jokin asia askarruttaa vielä mieltäsi, voit aina lähettää kysymyksesi Babyfitin asiantuntijoille Kysy meiltä -palstalle. Suosittelen lämpimästi tätä palvelua kaikille äideille ja äideiksi tuleville. Babyfit Suomi löytyy myös Facebookista.